joku vene tai joku. Hei, no face, tuu tänne! Saa se tilaa. Miten, ei se voi olla ihminen, kun se on niin pieni. Tuo on hieno. Tää on absurdi. Se voi jäädä. Mitä se on? Onko se niinku ihminen vai? En mä tiedä, mutta se kääntyy yleen. Niin mikä se on? Vähän siistiä, jos olisi mies, jolla on kiväärä. Mika, sä oot niin ihana. Sen on ihmisrakastaja. Kyllä. No muutenkin vitun kauhean, niin se vaan sopisi kuvaa jotenkin. Sanotaan jotain. Ei, ei tällä kameralla riitä teho. Ei ole kyllä yhtään. Kato, mikä tyhjää.